kestävää nostetta matkailuyrityksiin Etelä-Suomi. Hankkeen ydintavoitteena on tukea pandemiasta kärsiviä matkailualan yrityksiä toipumisessa. Hankkeen budjetista on varattu iso osa yritysten kehittämistoimenpiteisiin. Hankkeen toteuttavat Helsingin kaupunki, Forum Virium Helsinki, Enter Espoo ja Turku Science Park. Lisäksi hankkeella on sisarhankkeita Haaga-Helian ammattikorkeakoulun ja Oulun seudun kanssa. Hanke saa rahoituksensa Uudenmaan liiton ja Varsinais-Suomen liiton kautta Euroopan aluekehitysrahastosta osana Euroopan unionin COVID-19-pandemian johdosta toteuttamia toimia vuosina 2021-2023. Haluamme auttaa matkailuyrityksiä kehittämään kestävää liiketoimintaa. Tarjoamme tukea sertifikaattien hankintaan, STF-polulle ja rakentamaan uusia hiilineutraaleita tuotteita. Lisäksi haluamme kehittää tiedolla johtamista, jotta pystymme tukemaan yrityksiä kansainvälisen kilpailukyvyn varmistamiseksi. Me halutaan auttaa matkailuyrityksiä kehittämään liiketoimintaansa datan avulla. Me tullaan järjestämään yrityksille tämmöisiä avoimia infotilaisuuksia tiedolla johtamisesta ja sitten myöskin pilotoimaan ihan käytännössä dataan pohjautuvia ratkaisuja erilaisiin liiketoimintahaasteisiin. Me tarjotaan valmennusta matkailuyrityksille esteettömien palveluiden kehittämiseen ja eri kohderyhmien tarpeiden huomioimiseen. Sen lisäksi kehitetään tietoturvaa ja järjestetään yrityskohtaista valmennusta verkkosivujen ja eri kanavien mittarointiin ja analysointiin. Me kehitetään uusia luontomatkailutuotteita kansainvälisille matkailijoille, vieden ne myöskin markkinoille. Sen lisäksi me luodaan matkailualan turvallisuuden toimintamalli. Ota hyödyt irti hankkeesta ja tilaa uutiskirje ja seuraa #kestävää nostetta sosiaalisessa mediassa.